Etsitään uusi kalapaikka tuosta Niemenkärjestä. Aika hienoa paikkaa näin niin kuin kävellä. Se on varmaan nousuvesi kun on korkealla ja myrsky, niin tänne lyö aallot. Nyt se veri on tuolla 3 metriä, 4 metriä alempana. Tuonne Niemenkärkeen mennä. Jos siellä saatais kalaa sitten. Melkoinen kirnu. Sieltä tulee taas iso aalto. Wow! Siellä saattaa olla vaikea uida, ei kannata tippua. Niin, jatketaan tuosta matkaa. Kohta ollaan Niemenkärjessä, näyttää aika matalalta tuo vesi, mutta heitetään yli sinne semmonen 100 metriä. Niin saa ajaa tuonne pikkusen syvemmän veen puolelle. Tästä ei olisi pitkä enää tuohon. Lyngeni, Vuono. Vastarannalla on Lyngen Havfiskecenter. Varmaan tuolla nokassa. Tämä oli Oldervikki. Tuolta kylän aallonmurteelta minut ajettiin pois. Tultiin sanomaan, että se on liikaa lähellä jokisuuta, mikä nousee lohi. Katsotaanpas miltä tämä näyttää. Pääseekö täällä heittämään ollenkaan. Tuosta varmaan kokeillaan. No, aika vaikea, oli vähän kaukana tuo reuna. Reuna, joo. No ehkä tuosta kokeillaan. Semmoisia